Moro, miten menee sun Jarkko tässä taas tänään? Ja tänään ajattelin mennä auton pesemään. Että tulee taas tämmönen turha video. Edellisessä videossa joku itki jo, että miksen tee enää hyviä videoita. Ja sellaista. No. Aika tyhmä kommentti, kun ei ole aikaa tehdä oikein mitään. Olkaa iloisia, että mä en edes tee mitään ylipäätään. Sitä sinistä autoa, sitä pitäisi tehdä eteenpäin, mutta ei ole aikaa ollut nyt. Viimeksi oli talvella silloin, kun mä sitä tein. Silloin oli aikaa. Nyt ei ole ollut vapaa-aikaa yhtään. Joku vetää vittu taajamas hirveätä vahtioon. Mut joo. Ei ole aikaa ollut. Se on se isoin ongelma. Mulla on elämässä muutenkin kuin ladojen rupaamista. Mikä on aika vaikea joitakin ymmärtää, mutta niinhän se vaan on. Mut joo, mä oon menossa autoa peseen, niin vois vähän näyttää, että mitä siinä tapahtuu. Joo, tämmönen itsepalvelupesula. Tällainen systeemi. Jätetäänpä air condition, siis on lämmin auto, kun ollaan pesty. Eli joo, täällä on tällainen appi, sovellus, millä tää käynnistää. Toimii tää kolikoillakin, mut mä oon tällä sovelluksella tehnyt, koska mä en viitti kolikoitten kanssa tapella. Ei mulla olisi kolikoit pitkä aika ollut. No mitäs tää nyt latailee? Niin. Toimiipa hitaasti. Tossa noin. Tuo näyttää 4,1 kilometriä. Vähän on. Vähän ei pysy perässä nyt puhelin. Pitäis ostaa uusi puhelin. Tää on aika hidas. Tää on toi ykkönen. Mut joo. Mäpä pistän tän käyntiin ja pistän kamerankin tuon kuvaamaan. Katsotaan. Niin, ja nyt on puhas auto. Aika puhas. Aika puhas. Eihän tuolla nyt... Kun ei tossa ole harjaa, niin ei sillä saa ihan täysin puhtaaksi, mut. Eihän se mitään. Ei oo harjaa, niin ei saa ihan täysin puhtaaks, mut... Kyllä tuolla aika hyvin saa. Toi olikin tommonen niin sanottu pikapesu. Pikapesu, joo. Eihän noit tuolta keolla siellä jotain kuolleita työtököitä, niin ei oikein lähde tulla ilman hinkkausta, mut... Oli aika kuranen tää auto kyljistä, kun on ajanut... Ja tuot perästä varsinkin, kun ei ole hiekka teillä aika paljon, niin... Täällä on vähän pöllysemmät hiekkatiet kuin Suomessa. Että sellaista. En tiedä, miten toi, kun vedin timelapselle, kuin nopeasti se veti. En edes katsonut, kuin pitkä pätkä se on, mutta aika lyhyt pätkä taisi olla. Että... Aika lyhyt pätkä taisi olla, joo. Et joo, semmonen video. Pesin autoa ja mitähän mä meni 5 €. 5 € maksoi toi pesu. Ei kovin kallis. Mietin, jos olisi käynyt automaattipesussa. Se olisi maksanut halvin pesu, olisi ollut... Täällä on, olisiko ollut 11-12 €. Jotain sellaista halvin pesu.
Suomessa taitaa olla vähän kalliimmat. Tai no, riippuu vähän missä pesee ja milloin pesee. Et jos vaikka... Tai niin, sehän riippuu missä pesee. Eihän siinä muuta ihmeellistä ole. Jossain on 20 euroa halvi, jossain 10 euroa halvi. Mut toi on ihan hyvä. Varsinkin jos kotona ei ole painepesuri. Niin toi on ihan sopiva. Ihan sopiva tälle auton pikapesuun. Mut joo. Eipä tässä muuta. Tässä videossa. Et. Tehdään seuraava kerran taas jotain paskaa. En tiedä. En tiedä mitä teen seuraava kerran. Kaikenlaisia suunnitelmia on, mutta ei ole aikaa tehdä mitään. Ei oikein aikaa ole tehdä oikein sitä mitä haluaisi, mutta eipä sille mitään voi. Katsotaan. Se on moro.